Okei, moi. Me ollaan nyt menossa Hanselmin YKK kanssa veneilemään. Ja me pidetään tässä Hanselmin YKKn sen läpäreissä. Ja myös yksi juttu, kannattaa mennä tilaa Hanselmin YKKn kanava, koska sit hän tulee iloisesti ja hänen on tossa jalat. Ja hän katsoo tuollaista. Mikä toi on? Rääkyvä vauva. Okei. Mut sieltä tulee varmaan kiva ja Hanselmin YKKn koira on varmaan siellä mukaan. Ja sen nimi on Hanselmin, niin kuin varmaan näette sen profiilista, jos ootte tilannut. Ja